Morjens! Tällä kertaa meidän live-videoissa otetaan käsittely ehkä yksi reijavarusteiden tärkeimmistä osista, eli puomi. Ja tarkemmin ottaen tämä uusi Elevatein 2019 CS-vary puomi. Viime vuonnahan puomi oli jo varsin hyvä. Tälle vuodelle kokenut aika rajuja muutoksia. Eli puomin pintamateriaali on muuttunut aika paljon pehmeämmäksi. Varsin kivaa käsille, ei juurikaan hiera vaikka pitemmän ajaa. Ja mutta toki sama aika lailla kaikissa puomissa. Mutta käydään muutamia juttuja läpi, mitkä tässä Elevatein puomissa vähän poikkeaa muista. Ja mitkä on ehkä uusia juttuja. Eli viime vuonna Elevate toi uuden hätälaukaisun. Ja siihen tuli muutamia varsin tärkeitä muutoksia, mitä on ollut, tai mitkä on ehkä puuttunut aikaisemmista puomeista. Ensimmäinen, mikä on turvallisuuden kannalta tärkeä, että monesti vanhemmissa puomeissa oli se, että naruissa piti olla tietyn verran vetoa, että hätälaukaisu toimii. Niin nytten uudessa Elevatein puomissa hätälaukaisu toimii ilman minkäänlaista vetoa naruista. Elikkä otetaan hätälaukaisu luukku auki, ja chicken loopi aukeaa, vaikka narut olisi löysänä. Ja tämä on erityisen tärkeä talvella, tai toki kesälläkin, mutta talvella varsinkin, että tietyissä tilanteissa voi olla, että jos on vaikka kevyt kuski ja oikein liukas pinta, niin leija saattaa lähteä vetämään, mutta naruissa ei ole juurikaan vetoa. Ja sitten tietynlaisissa hätälaukaisuissa, niin kun siihen pitää saada semmoinen nykäsy, että se aktivoituu, niin saattaa tulla haastava paikka. Ja toinen, mikä siinä omasta mielestä on älyttömän hyvä, on se, että pystyy myöskin tilanteen korjaa ennakoivasti. Että jos sä näet, että kohta, että on esimerkiksi narut jotenkin rullalla ja leija on maassa veessä, narut on löysällä, mutta tiedät, että hetken päästä tilanne voi vähän pahentua, niin pystytään helposti hätälaukaisu aukaisemaan jo etukäteen. Ja sitten sen jälkeen, kun se leija nykäisee tai tekee mitä tekee, niin se on jo sitten sen yhden narun varassa liittynyt. Sitten toinen, mikä tähän tuli viime vuonna, joka on jo poikkeuksellista, hyvin harvalla merkillä, jos millään, parilla merkillä taitaa olla muilla, viime vuonna Elevate oli ensimmäinen, joka toi, niin hätälaukaisun kasaus. Tämähän on kaikki totuttu siihen, että hätälaukaisu kasataan, että pidetään toisella käällä kupua auki, pistetään kiinni ja sitten painetaan jostain ja lukitaan se sillä tavalla. Mutta Elevatein hätälaukaisu pistetään paikalleen ja se on siinä. Eli nyt ei tarvitse tätä toista kättä olla pitämässä tätä luukkua auki, vaan pistetään paikalleen ja työnnetään kiinni. Itellä on jo yhden uintireissun säästynyt tällä, kun piti hätälaukasta leija. Sitten tilanne ratkesi siinä, leija oli veessä. Ja oli sen verran vetoja, että sai ihan riskisti pitää naruista kiinni. Ja ei olisi pystynyt toisella käällä tekemään muuta kuin pitää sitä leijasta kiinni. Niin sain kuitenkin sitten hätälaukaisun kasattua. Ja sen jälkeen pääsi homma jatkumaan. Eli hyvä ominaisuus, vaikkakin toki hätälaukaisun jälkeen yleensä se sen hätälaukaisun uudelleen kasaaminen ei ole ehkä se ykkösmurhe. Mutta monesti saattaa se tilanne ratketa. Ja tämän kanssa se homma helpottuu oikein hyvin. Sitten toinen juttu, mikä Elevatein puomissa poikkeaa aika monesta muusta, on täällä puomin sisällä oleva muovikuorutus. Tai tällaiset muovipalat, jotka on ruuvella kiinni. Et sehän on ollut, varsinkin ennen aikaa oli iso ongelma, että kun puomia liikutetaan, niin ajan saatossa tämä yksi naru kuluu ja menee sitten poikki. Te kaikki, jotka olette pitempään harrastaneet, niin varmaan jokainen on joskus siinä tilanteessa ollut. Ja sehän on aika mielenkiintoinen hetki, kun etunaru tai nuo deponaru napsahtaa poikki. Ja sitten aletaan miettiä, että mitähän seuraavaksi. Niin tässä Bestihän tämän toi alun perin markkinoille vuonna 2012. Ja ajatus tässä oli alun perin se, että tämä muovipalanen kuluu tässä nopeampaa kuin nämä narut.
Eli tätä muovipalaa sitten vaihdettaisiin ajan saatossa. No, vuoden 2012 jälkeen, niin mulla taitaa yhdenkään sormiin mahtua ne Depoverin narut, mitä me on myyty varaisina. Mutta yhden ainutta muovikappaletta ei ole puomeihin vaihdettu. Eli ratkaisusta tuli vahingossa vähän parempi kuin siitä piti tulla, eli deponaru ei mene enää poikki, mutta tämä ei myöskään kulu. Koska se sitten, että se toinen ratkaisu, mikä monilla valmistajilla on, että tämä etunaru laitetaan semmoisen muoviputken sisään. Ja siinä varsinkin meidän talviolosuhteissa on se haaste, että kun sitä taivuttelee, niin se saattaa mennä helposti poikki. Tälläkin hetkellä meillä on korjauksessa puomi, jossa on juuri tämä muovikuorrutus mennyt poikki. Ja sitten se, että kaikki tuommoiset muoviset asiat, niin ne talvella tuppaa menemään vähän jäykiksi. Niin sitten esimerkiksi, jos on vähän jäykkä ja halutaan leijaa ohjata tai puomia liikuttaa, kun samalla kun käännetään, niin se saattaa siinä takerella. Niin kun käytetään pelkkää narua, niin se on aina paljon parempi. Mutta sitten ilman tätä ratkaisua, niin siinä on aina haasteena se, että tämä Depoverin naru kuluu liian nopeasti ja sitten menee ajan saatossa poikki. Pieni juttu, jolla on varsin iso merkitys. Sitten 2019 vuodelle puomin nimihan tosiaan CS Vary, ja se tarkoittaa sitä, että meillä on leveyden säätö. Ja ratkaisu on tehty sillä tavalla, eli täällä näkyy tämmöinen nappula, ja täällä puolella on toinen. Ja kun niitä painetaan, tulee täältä muovipalanen ulos. Ja tämä kun vedetään täältä ulos, niin me pystytään kääntämään toisinpäin. Eli näette, niin tuosta tulee naru tästä muovipalan päästä. Ja puomin leveys on määritty aina siitä, että mistä se naru lähtee. Sillä, että kuinka pitkä tai lyhyt tämä puomi on, niin sillä ei ole siihen merkitys, vaan mistä kohti se naru lähtee leijaa kohti. Ja nyt kun tämä vakiona oli täällä sisempänä, niin tämä on kapeampi. Ja nyt jos mä käännän tämän ja laitan takaisin, niin nyt meillä on puomi leveämpi. Jahas. Eiköhän meillä joku naru tuonne väliin. Livepätkän hienouksia. Katos. Voi. Lopes tästä. Nyt tuli nulohetki. Siinä. Noin. Eli tällä tavalla toimii tämä leveyden säätö. Tässä. Se me on huomattu kyllä, että pakkasella, niin toki tämä pitää avokäsin tehdä tämä leveyden säätö, jolloin se ei ehkä mene sillä lailla, että sä siinä kesken kaiken kylmänä päivänä tätä rupeaa sitten niin kuin hirveästi säätämään. Mutta, mutta esimerkiksi, että jos tietää, että nyt on kova päivä, niin sen saa silloin oikein hyvin vaihdettua puolelta toiselle. Ja ajatushan tässä on se, että ei välttämättä tarvitse olla useampaa puomia. Että jos sulla on 17, 12 ja vaikka 7-4 ja 8-4 mikä tahansa, niin pystyt hakemaan sen ajotuntuman, minkä sä siihen puomiin tahot. Ja ja sehän on myöskin se puomin leveys, niin ei ole automaattisesti sillä lailla, että jos sulla on iso leija, niin siinä on pakko käyttää leveitä puomia, pieni leija on kapeita puomia, vaan sillä sä pystyt myös aika paljon säätämään sun ajotuntumaan. Että oikein teknistä freestyleja vääntävät anhukkimiehet, hän saattaa käyttää kapeimman puomin kapeita asetusta aina, vaikka on kuin leveä puomi. Ja sitten taas, jos haluat oikein niin kuin nopeasti, ketterästi lentävän leijan, niin sä saatat käyttää leveimmällä puomilla leveintä asetusta pienissäkin leijakoissa. Että sillä pystyy myös muokkaamaan sitä, että mitä sä siltä haluat. Ja leveyksissä näissä, niin leveämpi koko on 55 senttiä leveämmässä asetuksessa ja 47 senttiä kapeammassa. Ja se on ehdottomasti se yleisin Suomessa, että 47 senttinen puomi toimii oikein hyvin 10-neliöisestä alaspäin ja sitten taas 12 ylöspäin 55 senttiä ei ole yhtään liian pitkä. Että se menee siihen oikein mukavasti. Ja sitten kun lähdetään ylöspäin, niin Elevate käyttää Clamp-liitti Depoveria, joka on tämä hyvin perinteinen ratkaisu. Sen verran täytyy mainita, että tosiaan Elevate käyttää ihan tätä aitoa alkuperäistä Clamp-liitin ratkaisua. Jonkun verran on
merkit lähtenyt tekemään näitä omia, mutta Clamcleetti on tosiaan se, joka on sen itse kehittänyt, joka on niin kuin käytössä todettu, että se on varmasti se toimiva. Se ei syö näitä naruja, eikä se myöskään sitten luista. Ja viime vuoteen nähden, niin mitä on tullut muuta muutoksia, niin kaikki metalliosat, mitä on missään, niin on Marine Grade 316, jos en ihan väärin muista. Eli ne on sertifioitu siihen, että suolaisessa veessä ja veessä ylipäätään käytettynä, niin korroosiota ei pääsisi missään tulemaan. Että Suomen vesi, viime vuotessa kampuomissa nyt ei varsinaisesti ongelmia ollut varsinkaan meidän Suomen vesissä, että ehkä jossain niin kuin oikein aktiivisessa käytössä noin suolassa vesissä saatto sitä vähän esiintyä, niin sillä on tosiaan muutettu, että kaikki täällä esimerkiksi Chicken Loopin sisällä olevat metalliosat niin on nyt sertifioitu vesikäyttöön, että minkäänlaista korroosiota ei näissä sitten pääse tulemaan. Sen lisäksi depoverinaru on viime vuodesta parannettu, aavistuksen paksumpi ja muutenkin vetolujuksilta ja kestävyydeltään parempi kuin viime vuonna. Ei siinä viime vuotisessakaan suunnattomasti ongelmia ollut, mutta eteenpäin menty senkin suhteen. Ja sittenhän Elevate käyttää jo aika semmoistaan tuttuja mustia naruja, vetolujuudet on kohillaan ja sitten tämä on tällaista oikein niin kuin tiivistä, liukasta narua, eli silloin kun näitä naruja setvitään erikseen, niin ne ei takeru toisiinsa kiinni. Saa vähän helpommin sitten, jos ne on mennyt vähän syttyrälle, niin avattua auki. Sitten tuolta narujen päistä, niin etunaruista löytyy solmu sekä silmukka, takanaruista löytyy silmukka. Eli siinä, että etunaruissa on solmu sekä silmukka, niin mahdollistetaan, että tämä puomi käy mahdollisimman hyvin ristiin eri merkkeihin. Että esimerkiksi jos sulla on yksi Elevatein leija ja sitten muita merkkejä, tai sulla on kaikki muita merkkejä, mutta haluat uusia puomin, niin hyvin suurella todennäköisyydellä saadaan Elevatein puomi istumaan siihen sun nykyiseen leijaan ilman minkäänlaista säätämistä. Toki jos säätämistä tarvii, niin pystytään tekemään sitten semmoisia adapteripalasia siihen, että se menee. Sitten viimeisenä jokaisen puomin mukana tulee karkuremmi. Elevatehän on ollut karkuremmeissä sillä linjalla, eli käytetään tätä mikroliishia, eli paljon lyhyempi. Ja tähän on syynä se, että pitkää liishia tarvitaan vain ja ainoastaan silloin, kun halutaan vetää unhook-temppuja. Ja ihan tilastollisesti noin 90% harrastajista ei hirveästi unhookia tee. Mutta sitten kun on ollut se pitkä liishi, niin edelleenkin niin porukalla on taipumus laittaa se liissi tänne taakse. Ja silloinhan, kun tulee se tilanne päälle, että tarvii hätälaukasta liissi, niin se on varsin paljon vaikeampi täältä niin kuin sokeasta pisteestä lähteä repimään auki. Niin kun sulla on käytössä tämä mikroliissi, se saadaan tuohon trapeetsikoukun nurkkaan. Se ei pyöri polvissa, mutta sitten kaikki safety-mekanismit on tässä yhdessä ja samassa paikassa. Että vahva suositus muutenkin tälle, mutta jos teillä on käytössä pitempi liisi, niin älkää käyttäkö sitä siellä selän takana. Se ei kuulu sinne, ellette tee handlepassejä kauhean paljon. Mut joo, sellainen on Elevatein tämän vuoden CS Vary-puomi. Ja tämähän on tällä hetkellä, että jos ostat meiltä minkä tahansa uuden leijan, pumpattavan leijan, niin tällainen puomi tulee siihen matkaan. Ja jos olet kiinnostunut Hogun matriksi suljetusta patjaleijasta, niin, niin pakettiin pystyy valittamaan, että ottaako tämän puomin vai Hogun oman puomin. Että ehkä aavistuksen painavemmat narut on tässä puomissa, mutta ei Hogun puomissa mitään vikaa, mutta kyllähän tämä on vaan ihan niin kuin eri tasoa verrattuna mihin vaan. Niin, ei mitään, jos puomi kiinnostaa, niin laittakaa viestiä, jos näette jäällä jengiä Elevatein leijoilla, niin käykää ihmeessä hypistelemään, on ihan älyttömän hyvä kapula. Niin. Ei muuta kuin oikein mukavaa viikonloppua ja nähdään jäällä.